Moi taas ja nyt me pelataan BO2 multiplayeria vaikka Deathmatchia. Deathmatch, siis Team Deathmatchia. Mä pelaan CS aika paljon. Joo. Pistäkää ehdotuksia, että onko niinku, että mä vedän kampanjan kokonaan läpi ja teenkaan. Ai mitä? Vähän lagaa. Mä pistän asetuksia vähän pienemmälle. Control move. Ei täällä. Pistä. Tää on varmaan. Noin, pistetään tää nopeasti. Vähän vieläkin pätkii. Login done. Pistetään vieläkin vähän. Ensimmäinen video tätä. En oo säädellyt asetuksia. Vieläkin lagaa. Hei, come on. Voisinko minä nyt edes vähän tätä. Pistä vielä yksi. Noniin. Jokos nyt? Vähän ois parempi. Noniin, nyt ei lagaa. Okei, kyllä se vielä vähän lagaa. No ei juosta. Paljon. Okei, noniin. Kuinka paljon sitä täytyy? Medium. Mä en halua, että se lagittaa. No niin, katsotaan nyt, että kyllä te varmaan tällä pärjäätte hetken aikaa. Ase on Vector K10. Tämmöinen klassi. Siinä näitte. Mappina oli Grind. Tai joku niinku tämmönen skeittailu paikka. Vähän on pelannut tätä peliä. No, nyt menee huonosti, kun täytyy saada niitä hitoasetuksia. Voidaan asettaa nyt lämpees 7. Noniin. Tällä mä saan jotenkin 5 killstreakkejä. Edes vähän parempi. No niin, nyt mennään nopeasti. Noin, eka killi. Ei, mieluummin tämä on parempi ase. Sori taustaäänestä. Perkele. Voisin itekin hankkia taas, mutta en mä jaksa hankkia siihen sitä vitu. Mä näin ton, mutta mä en sit tajunnut sitä siinä vaiheessa enää. Ai, nyt sattuu. Mennään tänne. Pitäisikö ottaa taas vanhaa ase? Vanha ase, kun siis vanhaa käyttöä tämä ase. Joskus pelasin tän kultaseks. En mä oo enää. Se mä käytetään paljon käyttänyt. Mut sitä mä käytin silloin. Ehkä ei niitä, se oli yksi mun lempiase. Ihan ruosteista lasää. Sanonko, että BO2 jo? Herran Jumala. Mä lähden tänne. UAV saatiin siitä. Vähänkin lagaa, vähän vielä lagaa, mutta ei se kai mitään haittaa, tämmönen pikkunen lagi.
Juostaan tänne. Juu. Joulu on 2 päivän päästä. Nonni. Ei tos ois käyttää takkia. En minäkään. No tää Max Levusella. En ole enää huono pelaaja. Okei, no niin on aika huono. Joo, mä voin tehdä tutoriaaleja, jos te haluatte emblemeitä. Mä näytän mitä tehdään emblemeitä. Mä voin opettaa teitä tekemään emblemin ja niin itse mulla on otos. Mä näytän kohta mun emblemin, kun tää peli loppuu nyt vaan. Ai nonni, mä näin. Peacekeeper on hyvä ase. Mä oon näyttävät mun DLCt ja niin. Mulla on oikein kaikki DLC-kamot, niin ne on ihan kivoja. Mä tykkään niistä aika paljon, mutta en mä käytä niitä enää sprintossa. Ja mä en oo hyvä BO3 kuin 2. Ja kohta alkaa vähentyä videoitten tulemista, kun mä aloitan pelaa pleikkaa, kun mä saan sen uuden pelin. Niin valitan siitä. On pahoillani siitä, mutta sille mä en voi nyt mitään. Oi. Näin. No niin vittu, kato ku hieno emblemi. Diat note lukeeksi, en mä tiedä. No, did now. Note. Vittu mitkä statsit. Tommosia killstreakkejä käytän, tämmönen emblemi. Tämmösiä emblemejä. Pari emblemiä. Pari tällaista. Mä ostan tollasia. Klassit. Joo. Joo. Tehäs vielä yksi peli. Vittu, antaaks näistä tausta-ääneistä ja niin, mä en voi mitään. Jaa, mikä on joku vitu vieras ja Tronidi, mä tykkään päätäkät. Se pomuttelee ja sillä hän on semmoinen typerä ihminen. Typerä ihminen. Mappina Overlove. Joo. Nonni. Ei vittu, mä otin sniperin. Ei tästä tuu mitään, jos mä tän nyt. No niin, mä pelaan. Älä, kiitos, lagita. Kattokaa kun valtaa lagii. En mä pystys kävelemään eteenpäin. Älä, vittu pätkii. Minä käskyn. Ai! Moro, moro! En oo mikään hyvä tässä pelissä sitten. On sanonut 100 kertaa. Se täytyy vaan sanoa, että tajutte sen. Mä oon ihan paska tässä pelissä. Joo, mä oon ollut jo Master Prestikä tässä, mut mä poistin tän pelin ja aloitin levelit alusta. Mä osaan sniputtaa yhtään. Koht vaihtuu sniperi. Sniperi, kun siis ase. Siellä se joku vetelee. Nonni, täytyykö vaan lopuu? Noniin. Tää on mun vanha. Nonni.
En mä jaksanut avaa sitä enää sitten niinku jälkeen, kun en mä oo sen aika niinku käyttänyt sitä paljon. Mä käytin sitä koko ajan, niin sitten mä mietin, että täytys sitä asettaa. Älä ammu mua! Nonni, nyt vaihtuu ase. MS on ase. Se on paras. Granaattia kannattaa pitää 2 sekuntia kädessä ja heittää. Räjähtää nopeammin, se tyyppi ei ehdi lähteä karkuun. Kultainen DSR. Mullakin on ihan kohta kultainen. Mut puuttuu 1 väri. Yksi, 2. Hei, antakaa mullekin niitä tappoja, perkelää. Katsotaan tappako mua koko ajan. No niin, mä rupean nyt pelaa. Tästä juostaan tänne. Täytyy nyt tätä peliäkin jotenkin. No niin vittu. Saatana oikeesti. Voisitte nyt lähteä tästä pelistä helvettiä äkkiä. Näetkö nyt tän vitun AN-nuupin? Oikeesti vittu mä vihaan näitä saatanan vitun persreikiä, ketkä vaan oikeesti koko ajan. Älkääkä vittu puhuko siellä. No niin, kattokaa tää takki. Ei jumalauta, kattokaa tää kamo. Hyi helvetti. Niin käyttöön 0/5. Voi vittu, antakaa nyt jumalauta olla. Meneekö se äsken joku? Mä näin sen. Vittu tekis mieli jo painaa. Kattokaa ne statsit oikeesti, ei vittu. Oi vittu, tää on perseestä. Tee tällä. Tää saa hyvät killstreakit. DSR, no niin kattokaa tää oikeesti vittu mä oon paras. Ai. Ei mua saa ampua, se ei oo kivaa. Näetkö sä nyt? Mä en sun paikoilla olevaan tyyppiin. Nolo. Ei! Mikä pois? Friendly UAV inbound. UAV on standby. Bomb online. UAV inbound. No niin kato. No niin mä haluan tästä. Hellstorm missile on standby. Hostiles have destroyed your UAV. Ei se ehdi. Lightning strike awaiting coordinates. Pushing on your location. Näin ja... Friendly lightning strike inbound. Confirmed. 2K. Two guys inbound. Hellstorm missile inbound. Ei tää on niin hauska. Hei! Päästy. Hostile orbital Siellä VSAT se meni. online. Ei! Hostile stealth chopper inbound. Transitioning.
ATR Ei tästä tuu enää mitään. Antakaa mulla! Anna mulla! Se ei ammu mua enää. Mä juoksen tonne turvaan. Näin. UAV on standby. Aika hauskaa tää kyllä. Et sä voi viitti ampua mua näin. Ei sun, tiiäksä, se ei oo sit niinku kivaa. Syksää niinku nyt. Kuule. Yes, noniin, nyt. Nyt käytä se. Yes. Missile inbound. Gaddy! Tää on oikeesti aika hyvä duo-peli. Ladataan pyssy. 14-13. No niin, joko nyt tässä. Täällä on jossain joku. Kuulin tai tunsin jotain. Kuulin tai tunsin, siis mä kuulin jotain. Bomb is on. Ei! Hostile UAV above. Contact. Clear. I gotcha. Threat neutralized. Attack reload. Yes! Mä sain molemmat pommit. Good job, squad. Ready for Juu, ja mun DSR on 2-levunen. Eli max-levu. Just chill. Se on aika niinku... Ei edes mun mielestä hieno. Threat neutralized. Koska se vähän niinku oli siinä harva. demolition. Tähän mä otan... Nyt mä otan avata. The objectives. Nyt on semmonen tunne, että tulee tänne näin. Niin tähän näin. Ammun sinut ja... Mutta tulla vielä. Hei, ei, nyt voi tähän näin loppua. Eihän tää oo sit kivaa. Tajukse. Ei sit typeräitinä mä tajuu. Et sä nyt voi tajuta vai? Noniin, GG. UAV inbound. Tajusiks sä niinku? Charges set. Et, nekään defu. Come on, get up. Jos mä oikeesti menen defuutton, niin mä suutun mun tiimiläisille. He's gone. UAV awaiting order. Bomb offline. Hostile ATR inbound. Soteen kansanne. Sä vaan tajuu, että nyt jumalauta yrittäkää nyt pelaa. Hostiles have destroyed your UAV. Ei jaha. Hän on kakkareikä. Fire at your AO. Just chill. Nope. Hanno. Ja sitten. Sniper down. Slayer on aika hyvä pelaa.
UAV inbound. Got him! Periaatteessa se oikein taju vielä. Oho, nonni. Mä missasin näin. Counter UAV inbound. Ei! Bomb active. Ei oo totta! Just suoraan tähän. Tommosen. Friendly care package inbound. Friendly ATR inbound. Be advised, hostile UAV inbound. Bomb active. Bomb defused. Bomb deactivated. Sniper's down. Move up. Yes! Hihi! No, tämä oli tää video. Se ois